morjesta taas. Ajattelin tehdä täytettyjä lettuja tällä kertaa ja hommahan lähtee tietysti liikkeelle siitä lettutaikinan tekemisestä. Tässä on ihan peruslettutaikina. Elikkä vaikka tehdään suolaisella täytteellä, niin tehdään ihan perustaikina. Ainoa mitä jätin pois, niin vaniljinisokeria tai vaniljasokeria en laittanut. Tämä ei tule laittamaan, mutta muuten mennään aika basic tyylillä. Ja tähän nyt, mitä mulla tässä nyt on tässä tulossa, niin tää tulee yksi kananmuna, pieni taikina tehdä, ei tarvi 20 lettua paistella, niin yksi kananmuna, 2,5 desiä maitoa, vähän reilu desi on vehnäjauhoja, hippanen sokeria ja hippanen suolaa myöskin. Mä oon sekoittanut tai ottanut tähän kannun jo sekaisin valmiiksi. Ruvetaan liikkeelle lähtemään. Elikkä muna tuonne. Oli pakko haistaa, kun siinä oli... Parasta ennen oli 2 päivää sitten. No ei tietenkään pitäisi olla mitään vikaa, mutta halusin varmistaa tilanteen. Missäs meidän desimitta on täällä? Laitetaan siitä nyt yksi, kaksi ja puolikas maitoa. Vatkataan munan kanssa sekaisin ja sitten ruvetaan laittelemaan näitä jauhoja ja tällä kuiva-aineita tänne hiljakseen sekaan. Kannattaa panna varovasti, niin ei mielellään jää sitä paakkuja kovin kauheasti. Noin. Täytteenä on jauheliha kerran kasvisosaston. Katsotaan niitä myöhemmin kohta tarkemmin, mutta tämä saa jäädä nyt tähän turpoamaan. Pannaan kelmu päälle ja puolisen tuntia antaa sen vetäytyä niin sanotusti siinä, niin se alkaa olla aika bueno. Tässä näkyisi kasvisosastoa, mitä tulee sitten tuonne jauhelihan sekaan, niin ei muuta kuin näitä pieniksi. Vihreitä paprikaa, miksi vihreitä? Ihan vaan siksi, että minä tykkään tästä. Voi olla toki punaista tai mitä keltaista, mitä vaan nyt ikinä haluaa käyttääkään. Tai voi jättää vaikka poiskin sen paprikan, mutta jostain syystä mä oon tykästynyt tähän vihreeseen. Vihreeseen tavaraan tää on hyvä. Vaikka tuommoinen puolikas voisi olla aika hyvä. Leikataan ensin tosta ohuita suikaleita ja sitten suikaleista kuutioita. Tähän tyyliin. Ja chili samalla tavalla. Eipä sillä nyt silleen väliä tällä rakeen koolla tai kuutioiden koolla on, mutta kun ne tulee tuonne jauhelihan sekaan ja lettujen väliin, niin se on kivempi, että se on semmoisena vähän pienempänä muruna siellä joukossa. Chilistä tosiaan kanta pois. Ja halkaistaan tämä chydeemi. Saadaan vähän siemeniä sitten sieltä
huis pois. Tää nyt on mietoa chiliä, niin tuota, tämän vaaleamman osan nyt, sitä nyt ei tarvii ruveta siltä välttämättä pois ottamaan. Se ei sitä tulisuutta hirveästi näissä chilissä kyllä tuo. Mutta tuota, siemenet on mukava saada sieltä pois poikkeen. Tää oli vähän ehkä turhan julma veitsi tähän operaatioon, mutta tulipahan tehtyä. Näille samaa. Tässä onkin tuo nahka on vähän kovempi. Tälleen suikaleiksi ja samalla tavalla silpuksi kuin tuo paprikakin. Ja sipulille sama homma, mutta ei pitkitetä video enempää, mennään asioissa eteenpäin. Sitten olisi vuorossa lettutäytteiden paistaminen, eli siitä paprikat, chilit ja sipuli pannulle. Valkosipuli pannaan sitten vähän myöhemmin, mitä ei muuta äsken tullut varmaan maininneeksikaan, niin yksi iso kintinen valkosipuli tulee tähän ruokaan. Tällä kertaa on naudan jauhelihaa. Merkkiä sen enempää mainostamatta. Onneksi olen tehnyt tilauksen tuonne Pesolan pihvilihaa, niin jonkun ajan päästä saa ihan sitä ehkä ja oikeatakin tavaraa, mutta nyt mennään tällä. Ei tuo apriakaan nyt huono ole siinä mielessä, mutta kyllä niistä aina eron huomaa. Sinne meni läks. Silikotaan pienemmäksi. Ja maustaminen. Mitäs laitetaan? Pannaanko vähän, tää on ihan intuitio, pannaan vähän vaikka savupaprikaa. Ei paljon, kun se on tulista. Tietysti suolaahan se tarvii. Noin. Sitten voitaisiin panna vaikka ihan... Jaha, kumpaakohan laittaisin. Pannaan nyt vaikka tätä perus Kaisun grillimaustetta. Tässä on aika hyvä kombinaatio. Mausesetti. Käy älyttömän moneen ruokaan. Jos ei tykkää kovin mausteisesta, niin varmaan ihan suola ja pippuri toimii hyvin. Nyt alkaa olla muuten valmista. Pannaan vielä valkosipulia sinne. Noin. Sekoitellaan ja tämän jälkeen tämä on valmis odottelemaan. Siirretään se vähän tuonne sivuun. Se saa vetäytyä hetken tuossa lautasella. Ai mikä tuoksut, oi oi oi. Pitää vähän putsailla pannua ja ruvetaan paistaa lettuja. Ja uuni 200 astetta, jos haluaa kuoruttaa näitä, ja myöhän kuorutellaan tällä kertaa. Letunpaistossahan nyt ei mitään sen ihmeempää ole. Moni varmaan tietää,
Mutta omasta mielestä yksi tärkeä pointti on, että pannulle, olipa se teflonpannu tai ei, niin täytyy olla voita. Muuten ei tule hyviä lettuja. Olkaa eri mieltä, jos haluatte, mutta tämä oli minun mielipiteeni. Sitten ei muuta kuin pannulle ja toivotan parasta. Yleensähän tämä ensimmäinen letty menee aina vähän niin kuin pituralleen, mutta siitä ne sitten loppua kohti paranee. Ehkä se on siinä, että mä en malta odottaa tuota pannua, että se on tarpeeksi lämmennyt ja muuta, niin sen takia vähän menee huonosti, mutta pannu on, tai siis levy on täysillä tällä hetkellä ja näitä rupeaa tulemaan aika nopeasti. Minä paistelen nämä valmiiksi, sitten vähän näette minkä näköisiä lettuja meikäläinen teki ja ruvetaan sen jälkeen jatkamaan lettujen täyttöä. Kiirettä piti, oli nimittäin aika pirun kuuma pannu. Näyttää tummalle, mutta ei nämä nyt ihan hirveästi palannut. Tuo meni vähän yli, mutta reunasta, mitä äsken pikkusen maistoi, niin ei se nyt ihan hirveän karmeille kuitenkaan maistunut. Vielä ihan hyvää oli. Mutta joo, tähän letun täyttöön. Minä kun näiden tortilojenkin kanssa kurjin monesti, niin varmaan tähänkin tulee taas ihan liikaa, mutta siinä on tuota äsken pohdittua jauheliha juttua. Sitten pannaan sinne vähän cheddarjuustoa joukkoon ja ei muuta kuin letun liepestä kiinni ja pyöräytetään ympäri ja kohta tarvii Mikko nimittäin jääkylmää settiä tuonne sormi on nimittäin aika kuumaa. Mutta on hyväkin. Joo, tuosta taikinasta tuli 3 lettua. Aika mielenkiintoista. Mä nimittäin tein tuossa joku aika sitten samalla taikinalla, niin muistaakseni tuli 5 vai 6 lettua, mutta no, en tiedä. Minä laitoin samat määrät kaikkia aineksia, mutta anyways, mutta tämä 3 nyt riittää tähän nälkään erinomaisen hyvin. Täällä on persatti 2 syöjää tällä hetkellä. Ja yritän tässä nyt parhaani mukaan kiirehtiä. Poika tuossa nimittäin sanoo, että rupeaa nälkä kapajamaan siihen malliin, että haluaisi jo syömistä, niin tuli iskälle kiire. Tai meinas tulla kiire. Meinsin jättää kuvaamattakin, mutta mä ajattelin, että mun on pakko nyt tehdä video, kun en ole pitkään aikaa nyt kuvannut. On ollut vähän semmonen luomisen tuska taakota semmonen. Ei nyt ehkä se niin sekään nyt ihan oikein sanottu on, mutta kuitenkin vähän kaikenmoista viritystä siellä ja sun täällä ja eiköhän on pittinyt samoja aineksia joka kuvata, niin silloin on parempi olla kuvaamatta. Mutta nyt kuvataan hetki, pesen kädet. Siinä on letut lähdössä uuniin, pannaan sinne vielä vähän kuorrutetta päälle, settaria ei tarvis välttämättä, mutta eikä tarvis kyllä uunittaakaan, näitä nämä menis ihan nytkin, mutta ajattelin, kun mä laitoin tuota juustoa kumminkin tuonne sisällekin, niin sekin mukavasti kerkee sulamaan sinne, niin noin. Tehdään nyt tämmönen versio tällä kertaa. Ei muuta kuin 1-20 minuuttia, niin eiköhän ne ala olla. Jahas, mistäs lähetään? Tämä taisi olla se epäonnistuneen lörtsy, kun se lörtsy kantoi. Se jäi vähän aukonaiseksi, mutta mitäpäs sen on väliä. Mitäpäs sen on väliä toiselta. Otetaan se nyt kuitenkin tuohon
näytille. Tämmöstä settiä tuli. Toivottavasti pysytte linjoilla. Tuoksu on ihan äärettömän hyvä. Siis ihan todellakin äärettömän hyvä. Näkökään ei ole mikään ihan karmeimmasta päästä, mutta mikä tärkeintä on maku. Anteeksi, kun ryvittää. Kyllä. Muistakaa aina, se makea ja suolainen kun sekoittuu, niin ui, tulee namia. Kyllä toimii. Nälkä siirtyy. Helppo ja halpa ruoka. Ja täyttää kyllä, käy niinku ihan lounaasta tai illallisesta tai ihan mistä vaan. Mutta nyt tuttuun tapaan minä lähden tuohon istumaan ja syömään ja rauhassa nauttimaan hyvästä ruuasta. Jos tykkäsit, niin käyhän kommentoimassa ja nosta peukkua ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa kanava, mutta mä lähden nyt syömään ja palataan uusien videoiden merkeissä jälleen kerran. Ei muuta kuin morjesta, moi!